Mulle ei. Mitä mielessä muuta? Eikö se ole hyvä olotila? Mitä? Eikö se ole hyvä olotila, jos se ei osaa sanoa? Mitä mielessä? Vitu hyvä kysymys. Mitäs täällä kysellään? Ihan vitu hyvä kysymys. Niin. Saisi jonkun vastauksen. Sosta niin kysely iässä kai. Miksi musiikkia on olemassa? Miikka, kerro, miksi musiikkia? Miksi musiikkia on olematta? Mjau, mjau. Nää, nää. Ottakaa mua. Opa.